Oululainen Namida Games varmisti vastikään tuommoisen yli 300 000 euron siemenrahoituksen helsinkiläiseltä Play4 Oy:ltä. Tämä tarkoittaa siis sitä, että tämä oululaisen pelifirman Spiral Ways-peli tullaan julkaisemaan tämän vuoden aikana. Olikohan loppupuolella tuossa tiedotteessa. Firman toimitusjohtaja Daniel Rantala on nyt studiossa. Moro. Morjesta paikalla. Paikalla olet. Joo, hei, aloitetaan ihan perusteista. Namida Games, kauanko olet ollut olemassa ja miten päätit juurikin videopelifirman perustaa? Se on oikeastaan aika mielenkiintoinen tarina. Yhtiö perustettiin tuossa viime vuoden loppupuolella, oltiin ainakin rekisterissä, mutta toiminta meillä käynnistyi vasta tuossa vuoden vaihteessa. Tämä homma lähti käyntiin alun perin ihan kaveriporukalta ja tosiaan opiskelijalähtöinen firma ollaan, että itse on vieläkin tavallaan opiskelija. Ja tavattiin sitten koulussa muutama tyyppi ja alettiin suunnittelemaan yhteistä peliä ja peli-idea syntyi hyvin nopeasti ja sitten tiimi kasantui sitä pikkuhiljaa koko aika. Ja sitten niin kuin sitä huomattiinkaan, niin meillä oli firma pystyssä ihan tavallaan tällaisella pre-seed fundingilla. Muutama oululainen yksityissijoittaja lähti siihen sitten mukaan. Ja nyt sitten tuli sellainen hyvä tilaisuus lähteä hakemaan vähän isompaa rahoitusta. Ja sitten tein sen tietoisen valinnan, että jätänkö koulut nyt vähän sivummalla ja lähden vetämään tätä hommaa. Ja näin sitten lähti käyntiin toiminta. Tällä hetkellä työllistetään 10 ihmistä tuossa Oulun Pakkahuoneen kadulla. Joo, mites paljon puhutaan tästä Oulun Game Labista, mikä on nimenomaan tämä ammattikorkeakoulun juttu, niin ootteko te sitä Game Labissa koskaan ollut messissä vai onko tämä nyt perustettu ihan vaan rakkaudesta peleihin tämä firma? Ihan puhtaasti rakkaudesta peleihin. Tosin mä kyllä työllistän 2 Oulun Game Labin tyyppiä, että suoraan sieltä puhtaana uunista. Okei, no niin, tähän kuulostaa nyt tässä vaiheessa jo todella hyvältä. Vaikka näin lyhyen aikaa ottelu olemassa, niin nyt jo 300 tonnin siemenrahoitus tuolta helsinkiläiseltä Play4alta. Oliko tässä tuuria mukana vai onko tämä ihan vaan, ootteko tehnyt niin hyvän tuotteen, että Play4 kiinnostaa? Kyllä siinä on aina mun mielestä tuuria jonkun verran mukana, jos ei muuta, niin oikeat kontaktit. Mutta kyllä meillä, mä voin sanoa sen ihan suoraan, että meille myytiin lähinnä sitä tiimiä, kun lähdettiin hakemaan sitä rahoitusta ja se tiimi olikin se tärkeä ratkaiseva tekijä siinä. Että se on hyvin todennäköistä, että meidän Namida Games ja Play4 yhteistyö tulee jatkuu vielä monta vuotta tästä eteenpäin ja tullaan sitten tavalla tai toisella olemaan jollain tavalla aina käsikädessä. Eli nyt saitte sen 300 tonnin porkkanan sieltä. Näissähän aina on vähän semmoinen puoli, että sitä rahaa ei saa niin kuin ilmatteeksi, sanotaanko näin, ei ole olemassa ilmaisia lounaita, niin mihin kaikkeen tämä sitoo teille, tämä 300 tonnin rahoitus? No osakassopimusta meillä tietenkin sille on tullut hinkattua ja hinkataan edelleenkin, mutta tietenkin siinä on se, että heti alkuvaiheessa piti budjetoida aika tarkasti, mihin sitä rahaa käytetään. Että tavallaan vähän resurssoida tiimiä ja että mihin me tullaan tarvitsemaan vielä vähän semmoista uutta injektiota. Mutta ei siinä oikeastaan muuta meidän kannalta negatiivista asiaa ole. Totta kai ihan siemenrahaa ja ylipäätään tällainen venture-raha, niin se on kaikkein kalleinta rahaa, mitä löytyy. Ottaa huomioon, että jos yhtiö tulee olemaan 10 vuoden päästä vaikka 10 kertaa arvokkaampi, niin silloinhan tavallaan se on maksanut itse moninkertaisesti takaisin niille sijoittajille. Mutta ainakin meidän tapauksessa tämä on niin tärkeää tämä raha tällä hetkellä, että me saadaan oikeasti koko tiimi työllistettyä ja kaikki palkat maksettua ja tavallaan jää sitten vielä ylimääräistäkin siihen, että voidaan vähän resurssoida pitkin matkaa. Ja kuinka pitkäksi aikaa tämä riittää, tämä 300 tonnin raha? Laskelmien mukaan nyt niin ainakin ensi vuoden puolella. Okei. Ja tämä siis Play4 omistaa teistä nyt sitten osan, onko näin vai? Joo, kyllä tai se omistus siirtyy siinä pikkuhiljaa. Me sovittiin käytännössä osakkeelle tietty hinta, ihan tavallinen toimintamalli siinä. Okei, joo. Eikö nämä on mulle ihan uusia juttuja, tämmöiset siemenrahat, että nämä termit, mä en tiedä näistä sijoitushommista oikeastaan yhtään, mitä mä vaan pelaan niitä pelejä ja se riittää mulle. Että. Ja hyvä näin, jatka sitä. Niinpä. Hei, paljonko tämä Play4 on, tai onko se suurikin tekijä tämmöisellä suomalaisella peliteollisuusalueella? Itse asiassa on. Play4 on aika jännittävä firma, koska harva ihminen tietää Play4-brändiin, mutta niillä on kuitenkin 7-numeroinen liikevaihto ja työllistää monta kymmentä ihmistä Helsingissä, mutta aika moni tietää varmasti apeli.fi, se verkkopelipalvelu, ne on tehnyt aikanaan tosiaan sen ja nyt sitten on siirrytty aika paljon Android- ja ylipäätään mobiilipeleihin ja Facebook-alustalle. Eli he kehittävät myöskin pelejä, että se ei ole pelkästään sijoitusfirma. Joo, kyllä. Ja tässähän tavallaan tulee se meidän Namida Games ja Play4 suuri juttu, että se ei ole pelkkää rahaa, mitä me saadaan, vaan niin kun meillä vaiheellaan aika paljon työntekijöitä sillä tavalla, että tarpeen mukaan niin joku meiltä saattaa tehdä heille jonkun jutun ja sitten taas toisinpäin. Niillä on kuitenkin vuosikymmenen kokemus pelien kehittämisestä, niin se on meillä iso apu. He ovat Helsingissä, te olette täällä. Miten tämä on, onko nimenomaan netin kautta tapahtuu kaikki tämä yhteistyö vai tuleeko paljonkin matkustelua tässä välillä? No lähinnä mulla ja yhtiökumppanilla tulee aika paljon käytöä siellä Play4 puolella, mutta herra vuonna 2015 kun eletään, niin Skypetkin kulkee jatkuvasti. Spiral Ways. Puhutaanpa tuosta pelistä sitten, joka nyt se on se teidän iso tuote tällä hetkellä, joka julkaistaan vuoden lopulla, niin kyllä. Minkälainen peli kyseessä? Täytyy ihan ensimmäisenä sanoa se, että Spiral Waysissa lähdettiin hakemaan sitä mobiilitouchia, mutta isolla tarinalla. Eli käytännössä silloin, kun me lähdettiin suunnittelemaan koko Namida Gamesia ja peliä ylipäätään, niin tuumattiin, että mobiilipelit on usein hyvin yksinkertaisia.
niissä ei ole juuri mitään muuta kuin vasta täppäilyä, swipeilua ja that's it. Ei ole minkäänlaista tarinakontenttia, tai jos on, niin se on parilla kuvalla vaan näytetty sitten. Niin Spiral Ways on meidän vastaus siihen, eli se on semmoinen hyvin aktiivinen ja dynaaminen runner-peli, mihin on sitten taas sidottu tällainen aika tiukka tarina kiinni. Että meillä tulee siitä ihan tällainen kirja sit sitä tarinasta, ja se tavallaan tulee nivoutumaan se tarina koko ajan yhteisen story modin aikana. Eli sä oot nimenomaan, voin ainakin kuvitella, että sä oot myöskin videopelaaja itse ja sä oot nimenomaan tämmöisen tarinanvetoisen pelin kannattaja. Kyllä vaan, ehdottomasti. Joo. Ja lapsuuden on määrittänyt kaikki Final Fantasyt elämä. No niin, ja Max Payne aikoinaan kun tuli, niin se oli kova sana, eikö ollutkin? Aivan ehdottomasti. Joo, mulla on sama homma. Ja nimenomaan Remedyhän on tehnyt todella ison työn siinä, että he tekee pelejä, jossa on aivan jäätävän kova käsikirjoitus. Kyllä. Te olette lähtenyt nyt mobiilipeleihin tuomaan tätä samaa meininkiä. Joo, siihen me nyt tässä pyritään. Joo, miten tämä mytologiapuoli sitten, minkälaisia mytologioita tuosta löytyy tuosta pelistä? No käytännössä meillä, tämä ensimmäinen julkaisu, mikä meillä tulee, niin se juontaa juuressa siihen, että tämä pelin päähahmo Eve on ikään kuin kaikkien mytologioiden ruumiillistuma. Se on sellainen mytopoottinen olento, ja tässä sitten lähdetään tänne ensimmäisen version puolesta niin Japanin mytologialla liikenteeseen. Että käytännössä Japanin mytologista tuttuja hahmoja ja niin kuin joitakin tällaisia asioitakin, mitkä on tapahtunut sinne mytologiassa, niin tapahtuu sinne meidän pelissä. Okei, ja onko tulevaisuudessa sitten tarkoitus, jos nyt aloitetaan Japanin mytologiasta, niin saattaa tulla jotain Kreikan mytologiaa. Kyllä, aboriginaaleja. Joo, ja norski mytologiaa, kaikkea tällaista ruvetaan tuomaan. Eli vähän tuodaan niin kuin ihmiskunnan historiakin esille tuossa. Jeps, kyllä, omalla tavallaan. Meillä on tiimi aika sille japanipainotteinen, että mä oon itse asunut 3,5 kuukautta Japanissa viime kesänä ja pari muutakin tyyppiä on asunut siellä ja kieli sujuu ja just niin kuin Japanin taide ja runous, erityisesti nämä haikurunot kiehtoo aika paljon. Miten sitten tämä pelin tekniikka, mekaniikka ylipäätään? Sanoit, että tämä on runner-peli, eli mitä se tarkoittaa? Joo, eli käytännössä sellainen peli, missä se päähahmo liikkuu itsestään. Että maksimissaan mitä siinä tehdään, niin on siinä niin kuin liikutellaan sitä hahmoa tavallaan eri leineiltä, eli semmoiselta radalta toiselle. Ja meidän pelissä esimerkiksi tullaan piirtämään siihen näyttöön tiettyjä kuvioita, mitkä sitten se peli tunnistaa ja tapahtuu juttuja X. Okei, joo. Milloin tässä saadaan testiversiota kokeiltavaksi? Tämän kesän puolella meille voi tulla testaamasta, jos itse haluaa tulla, mutta virallisesti me julkaistaan peli vasta loppuvuoden puolella 2015. Okei, eli se on vielä semmoisessa kuossa, että sitä ei pysty kuluttajille asti antamaan beta-versiona vai? No sen pystyisi periaatteessa, mutta me ei haluta sitä antaa, koska se kuitenkin vie sen launchi impactia jonkun verran, jos me aletaan tekemään sellaista soft launchia ja me tosiaan avataan kyllä suljettu beta-testaus, että me saadaan sitä ensikäden käyttäjäpalautetta mekaniikasta ja ylipäätään toiminnasta. Mutta ei tulla julkisena pistää sitä vielä. Oliko missään vaiheessa vaihtoehtona teille, että te rupeatte tämmöistä early access-meininkiä tekemään, vai haluatteko te mieluummin viilata sen niin kuin mahdollisimman loppuun asti kuntoon sen pelin ennen kuin annatte kuluttajille käyttöön? Se jälkimmäinen oikeastaan. Kyllä meillä oli alun perin, timelineissa se, että me tänä kesänä oltaisiin jo pistetty ensimmäinen julkinen versio Kanadassa ja Suomessa ulos. Eli tällainen nimenomaan pieni soft launchi. Sitten me tultiin kuitenkin siihen tulokseen, että kun meillä ei saataisiin vielä nidottua sitä tarinaa niin hyvin siihen soft launchiin, niin me sitten tavallaan halutaan tehdä se lopullinen täydellinen peli ja sitten pistää se ulos. Okei. Namida Gamesin Spiral Ways siis tämän vuoden loppupuolella odotettavissa ja niin Androidille kuin myös iOS:lle, eikö näin? Kyllä. Mites Windows Phoneit, jääkö ne paitsio? Ainakin alustavasti jää paitsio. Okei. Kostoksi. Niin. Joo, se on kostoksi. Niin joo, kun myytiin jenkkeihin, joo, kyllä. Kuva vitsailla. Ei vaan, hei, kiitoksia Daniel tästä. Kiitos.